Arko kuningas ja ensi purasu lumilautaa. Sieltä tullaan pikkuhiljaa. Oppia ikä kaikki. Ai siellä vaihtuu. Törmäyspussilla herra. Hyvin tulee. Hallittua liikettä. Kansa odottaa käännöstä. Hyvä. Yes! Kumpala on menossa tällä Via Dolorosa. Ollaan päästy noin 1/4 tätä mäkeä alas, kun vaihdettiin kamat ja ei pysty. kaveri on kuollut. Vitsi. Täytyy sanoa, että Tommonen pikkunen mäki siinä on tulossa seuraavaksi. sinne mennään. Se oli Kunkun ensimmäinen lasku sitten lumilaudalla 3 vuoteen. Eli toinen kerta ylipäänsä lumilaudalla. Ja mikä fiilis? Päästiin alas saakka. Varmaan 20 tai 30 kaatumusta. Hyvällä fiiliksellä. Ei luita murtoa. Kyllä. Siirrymme nauttimaan tästä urheilujuomaa Kondoomi hissi. Hyvin menee. Oi, alkaahan se lautailu onnistuu. 4. kerta rinteessä ja nyt vasta kaaduttiin.